Miltä hyppääminen tuntuu olympialaisten jälkeen? No eipä tossa osaa hypystä sanoa yhtään mitään eikä siihen keskittyä, että olihan tuo kattomista polven kanssa, että pystyykö sieltä tulee alas. Kyllä sieltä pystyy. Aivan, toi sun polvessa on ollut suuri puheenaihe täälläkin. Tuntuuko se polvessa se hyppääminen? No kyllä se tuntuu, mutta eiköhän tässä taistella. Aivan, loppukausi ei ole mitenkään vaarassa polven takia, että se tulee kuntoon. No kyllä mä näin uskoisin, että siitä pikkuhiljaa paranee. Päivä päivältä kuitenkin mennyt parempaa suuntaan. Minkälaisia odotuksia lähdet sitten huomenna joukkuemäki ja sunnuntaina tämä henkilökohtainen kilpailu? Mitä odotuksia sinne? No katsotaan nyt ensin, että kun päästään siihen pisteeseen, että pystyy oikeasti miettimään hyppäämistä tavoitteita. Että nyt tarkkaan laitat koipeen kuitenkin ensin. Kiitoksia ennen haastattelusta. Kiitos.